Hei! Kauden suosituin asu. Dark girl. Sehän eli mä oon. Wednesday Addams. Noni, just näin. Tätä eli pääset sovittamaan. Toi on nyt hittituote. Kyllä. Nyt. Okei. Okay. Lähetään laittamaan päälle. No niin. Siis tää on huikee. Joo. Siis tää on mieletön. Guys. Hei, mitäs sitten, jos haluaisi lähteä sisustamaan kotia Halloween teemalla, niin onko sulla antaa vinkkejä näyttää joo, vähän? Joo, totta kai. Eli sisustukseen totta kai löytyy monenmoista roikkuvaa örkkiä, örvelöä, mikä tekee kaiken näköistä. Miten makea! Kato! Möykkää ja valoa. Sitten löytyy tietysti kaiken näköistä niin kuin kurpitsa tuommoista köynnöstä, löytyy ilmapalloja, roikkuvia lepakoita, crime scene -nauhaa, millä on helppo tehdä, eristää esimerkiksi erilaisia alueita, löytyy veristä. Eristää! Vippipöytä. Niin, jos on kotonakin, voi olla vippipöytä tai ravintoloihin. Joo. Nyt on toki paljon menee erilaisia noita vippi- ja eristys. Nauhoja, aivan. Löytyy luurankoja, pääkalloja, irtosormia, kaiken näköistä ötökkää ja örvelöä. Niin, eli vaikka jotain tällaisia niin kuin irtosormia ja sitten vaikka tällaista niin kuin ötökkää, että tähän voi laittaa esimerkiksi pöydälle. Et jos miettii vaikka, että tekee tällaisia jotain Halloween naposteluherkkuja, niin näitä siihen. Sinne sekaan jo, kyllä. Ja sitten, miten sitten tällaista, niin kuin, jos miettii sitä ruokapöytää, tai juhlapöytää, niin onko jotain tällaista niin tietysti kuin veristä pöytäliinaa. Totta kai. Se laitetaan alle. Löytyy erilaisia kauhukankaita, millä pystyy somistaa mustaa pöytäliinaa. Kaiken näköistä pystyy tekemään. Ja sitten just on paljon erilaisia köynnöksiä, mitä voi ripustella kotiin, niin sillä saa tosi nopeasti erilaisilla köynnöksillä luotua semmoista niin kuin juhlan tunnelmaa. Ja sitten on tietysti ilmapallot. Löytyy kurpitsaa ja